isompi pallo eli koripallo. Ja tässä Terhin tyynäytettä. Sitten päästetään pojat pelaamaan koripalloa. Annetaan molemmille pojille oma pallo. Annetaan Leiville tuo sinimusta pallo. Ja Evertti saa sitten tuon toisen monivärisen pallon. Ja korihan löytyy altaan toisesta päästä. Nyt vain odotetaan, että Evertti maltaa tuolla lähtöpaikalle. Ja sitten vain pallot vetää ja pelaajat liikkeelle. On siitä erikoinen tehtävä, että se on lähtenyt delfiinin omista leikeistä, jossa käytettiin tuollaista lasten pottaa. Ja tuota pottaa pyöritettiin tuossa pullonokan päässä. Päätettiin vaihtaa tilanne tällaiset renkaan ja tässä on sitten lopputulos.